seuraavaa korkeutta, joka näyttää olevan 5.55, niin silloin voitto jaetaan. Ja sitten naisten pika-aidat, toinen juoksu ja ratajärjestystä on sitten muutettu sen ensimmäisen juoksun jälkeen. Radalla yksi, Anna Subkovtsova, Ukraina. Marika Partanen numero 2, Anni Siirtola 3, Monika Zapalska numero 4 siinä. Reetta Hurske 13.17, ensimmäisen juoksun kakkonen. Samalla ajalla Anni-Mari Korte voitti, Korte radalla 6. Hurske siis radalla 5, Anna Plotitsina radalla 7. Oli kolmas ensimmäisessä juoksussa 13.24 ja Saara Keskitalo. Hän juoksi sen ensimmäisen juoksun, sitten kävi vielä kakkosenkin vetämässä tähän ja nyt Saara myös tässä mukana. Mielenkiintoinen toinen otatus. Yleensä on niin, että aitajuoksussa se toinen juoksu tulee kovempaa. Nyt on ainakin kirjaapua tarjolla niin tasainen porukka ja erityisesti suomalaiskaksikko tuon ensimmäisen juoksun perusteellakin jo on. Kaikkien näköjen tilaston Oralottan esiri on tietysti ihan omassa kastissaan. 13.08 Iida Aidanpää, 13.11 Reetta Hurske. Tässä saatetaan pistää kaikkien näköjen tilastoja nyt uusiksi. Korte ja Hurske hienosti 13.17 siinä ensimmäisessä juoksussa. Ja hyvä kirittäjä tietysti oli Ukrainan Hanna Plotitsina. Siinä radalla 7 tämä ukrainalaisjuoksija ja Hurske ja Korte radoilla 5 ja 6. Jälleen Hurske terävä tuossa, Korte mukana hyvin tasaisesti tämä kaksikko. Ja Korte on rinnalla, painelee jo ohikin. Korte on karkaamassa tässä, Plotitsina hieman uhkaa Hursketta. Näin, Korte on ykkönen, kello ei pysähdy. 12.92! Se on 12.92! Huh, mikä veto! Korte oli hyvin siinä jo alussa startissa mukana kiihdytyksessä ja siitä paineli, hän on ylivoimainen tässä. Mahtava juoksu, Anni-Mari Korte. 12.93, siitä hiotaan vähän sanasosia pois. Voi hyvänen aika, mikä parannuskorte Korten juoksussa tänään. Ennätys ennen tätä päivää 13.14 ja Hurske 13.10. Hänellekin ennätys. Korte siis komeasti alle 13. 12.93. Nyt jylisee. Korte on lyönnissä. Hurske 13.10. Kakkonen Plotitsina 13.18. Jakki oli oikeassa. Ajat paranivat. Zukovtsova 13.33. Katsokaa tätä. Hän on hämmentynyt. Anni-Mari Korte. Hurja veto tähän. Hurja! Hurske saa, niin kuin aina, hän on aivan loistava tuossa lähdössä ensimmäisellä aitavälillä, mutta Korte saa myöskin erinomaisen lähdön. Hän on parantanut selvästi omaa starttiaan, pääsee hyvin imuun ja erittäin hyvään aitarytmiin jo tuosta kakkos-kolmos välistä. Ja sen jälkeen on vain nopeampi kuin Reetta Hurske, joka juoksee oman ennätyksensä ja todella hyvän juoksun, mutta hurja veto kyllä Korteelta. MM-raja on rikottu. Kyllä oli terävä. 21 sarasosaa omaa ennätysparannus. Viime vuonna ennätysparannus 32 sarasosaa. Kahdessa vuodessa yli puoli sekuntia omaa ennätystä hilattu kolmeksi. Tämä on käsittämätöntä. Tässä näette vielä, miten sitten tämä homma menee. Hieno näytös. Kerta kaikkiaan Anni-Mari Korte. Hei, 12.93. MM-rajasta puhuttiin tänään. Joo, puhuttiin, mutta tämä on jotain aivan uskomatonta. 12.93. Ja näette nämä reaktiot. Kyllä nainen yllättyy ja aivan mahtava veto tässä. Korte sai mahtavan startin siinä Hurskeen rinnalla. Aivan hurja kaikin puolin. Nolla tuulet, hyvät olosuhteet, lämmin keli, mutta ei mitenkään erityisen hyvä tuuliolosuhde. Tuohon kun laitetaan vielä 1,5-2 metriä sekunnissa myötätuulta ja lisää kilpailuita, niin mitä me nähdäänkään? Niin,